No, tsekki tuli kyllä kova alku, että oli vähän vaikeuksia siinä meillä itsellä saada peli käyntiin, että jouttiin ottaa vähän jäähyä ja sitä kautta ne sai pelin pyöriä meidän päässä. Mutta sitten kaksi seuraavaa erää, niin kyllä me parannettiin tosi paljon siinä, että vastattiin siihen tsekin peliin. Joo, ihan tyytyväinen omaan peliin, että pystyi pelaamaan just mitä mietin tuossa ennen peliä, että omilla vahvuuksilla, että käyttää tuota hyvää liikkumista hyödyksi, että se toimi kyllä tänään, että pystyi hyvin olemaan kiekolla. No on se hyvä fiilis, että sai ekan voiton täällä maajoukkueessa, että se tuntuu aina hyvälle, että ruokkii sitä itseluottamusta ja muutenkin mennyt seurajoukkueessa hyvin, niin tietää, että tekee oikeita asioita tuolla reeneissä. Joo, se on se mukava pelata, että mutta ei ollut vielä mitään puhetta tuossa, että joskus illalla meillä on todennäköisesti palaveri, että siinä varmaan kerrotaan tai sitten huomenna.